Kiinteistömaailma näyttäytyi ehdottomasti kaikkein tuoreimpana ja innovatiivisimpana freesinä ketjuna. Ei tarvitse hirveästi, kun käy kotikäynnillä, niin selittää ja kysyy asiakkaita, että tiedätkö, mikä on kiinteistömaailma. Suurinta lisäarvoa tuo ehdottomasti se tunnettuus, kiinteistömaailman tunnettuus. Imagomarkkinointi tulee hyvin pitkälle ketjun kautta. Me saadaan sieltä myös valmiita työkaluja, joita me pystytään käyttämään paikallisesti erittäin laajasti. Dynaaminen ja nuorekas yritys, että siellä kokeillaan uusia asioita. Kiinteistömaailmassa meillä on kaikki parhaat työkalut siihen asiakkaiden hyötyjen maksimoimiseen. Ketjuohjauksen tasolta mietitään koko aika jatkuvasti, että miten voidaan innovatiivisesti tehdä jotain uutta. Me ollaan vahvin toimija alalla. Me tehdään tosi tehokkaasti yhteismyyntiä. Aivan uskomatonta yhteistyötä, mitä me jatkuvasti tehdään. Täytyy muistaa muun muassa se, että yhteismyynti, joka tarkoittaa siis sitä, että voidaan myydä kenen kohden mistä tahansa Suomea. Meillä 40% kohteista menee yhteismyynnin kautta. Ja me käytetään tarjouskauppaa, joka on oikeasti meitä aidosti kilpailijoista erilaistava tuote. Ei ollut kellään muulla, eikä sitä oikeastaan muut osaa. Videoitahan me tehdään myöskin sitten siitä kohteista. Vuosittain meillä on kiinteistömaailman päivät, johon osallistuu koko kiinteistömaailman henkilökunta ympäri Suomea, ja ne on uskomattomia tilaisuuksia. Todellakin sitä yhteishengen kohotusta. Päästään tapaamaan kollegoita ympäri Suomea ja vähän vaihtaan kuulumisia ja kyselemään ja kertomaan omasta ja muiden tekemisestä. Meillä on todella hauskaa ja draivia kyllä riittää niissä päivissä, ja täytyy muistaa, että niillä myös sidotaan ystävyyksiä. Ihmiset, jotka mun lähellä on, niin on auttavia. Työkaverit on huippuluokkaa. Kävin tuossa vieraassa välillä, että olin vuoden päivät pois ja sitten palasin kiinteistömaailmaan. Että tunnen kuitenkin, että kiinteistömaailma on semmoinen henkinen kotini kuitenkin enemmän. Sillä viikolla, kun tiesin, että lähden, mietin, että teenkö oikean ratkaisun. Mutta lähdin sitten kokeilemaan ja katsomaan, ja hyvin nopeasti totesin, että ei ollut kyllä minun paikkani se uusi paikka, että siellä tavat toimia oli huomattavasti jäljessä siitä, mitä kiinteistömaailmalla, että kyllä kiinteistömaailma on ehdottomasti alan edelläkävijä monessa suhteessa. Kyllä se tavallaan kokonaispaketti on kaikkein paras kiinteistömaailmassa, ehdottomasti. Tervetuloa kaikki hyvät välittäjät meidän ketjuun.